Morjesta. Päätin näyttää teille tällaisen jutun, kun tuli ostettua tällainen Canonin EOS 7D kamera tuolta Rajala Pro Shopista Tampereelta. Ja ostin pelkän rungon, vaikka tässä lukee kit, mutta sieltä on se linssi pois, ei vissiin bokseja ollut. Boksuja on muita. Ja tää on tällainen tavallinen kamerapoksi ja katsotaan vähän mitä se on syönyt sisälleen tämä näin. Siellä on ensimmäisenä on käyttöohjeet monella eri kielellä. Löytyy näköjään nyt suomeksi. Sitten täältä löytyy laturi. Laturiin löytyy akku. Tämä on näillä PE6, mikä käy tähän samaan kuin Markki 2. Löytyy virtajohtoa. AV-johtoa. Kaulastrappi. Vielä USB-piuhakin löytyy. Ja sitten se on tietysti varmaan tärkein on tässä. Niin siinä se on. EOS 7D. Tällä olisi tarkoitus sitten vähän tehdä toisenlaistakin videoa kuin tällaista, mitä täällä pikkupurkki kameralla tää otettu. Niin tämä video. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi tällä. Mielenkiintoista löydän sakkuun tänne kanssa sisään. Katsotaan jos se lähtee. Löytyisikö akusta sen verran virtaa, että on tällä puolella. Ei oo. Ei oo virtaa. Tyhjää vilkutta. Eli lataamisiin.